Näin harmittavaa näkyy tällä kohtasi. Iklu on lentänyt tän mantereen puolen ranta. Nää. Siellä se iklo. Iklo riepu lentänyt meidän kesäkahvilla. Harmi paikka. Iklo tällä myrskyn tuulella. Se on ollut parinkymmenen metriä. Ikävästi iklulle. Siellä ne on iklo perustukset ja iklo itsessään on se on tänne myrskytuuli repäisi sen tänne mantereen puolelle. Joo, olipa harmittava takaisku. Kesäkahvila tänne meri. Siellä se iklo. Harmia monenlaista. No niin, tätä kävi hakemassa vesipunkkeri ja siellä Mikko soittikin, että siellä ollaan ikloa ainaamassa takaisin tuonne omalle paikalle saaren ranta. Se oli lähtenyt karku teille. No näin on käynyt. No sieltä ne pelasti se. Saavat pahan sitten, jos ne saa sen kupoli siihen sitten paikalle. Sinne se iklo. Iklo on siirtymässä takaisin. Se kävi täällä kylässä, täällä mantereen puolella. Nyt se menee tuonne Hietasaaren ja Toppilasaaren puolelle takaisin. Tämmönen on tilanne tää. Nyt. Today, 30. päivä. Toppilan laituri. Ja ollaan toukokuuta. Muuttuuko se kesää? Voi mahdoto. Näin on. Ja täällä on tämmöset vesihommat on meno. Mun pitää ottaa portti auki, kun mulla on tuvola on. Tuolla Mikon kärryssä ja Mikon pöntössä on vettä, jonka mä hakkiin meidän varsinaiselta paikalta. Ja nyt se tuodaan tänne. Täällä Leenakin tuli. Leena tulee sillä kaveriksi. Ja katoppa, Leena ikloa ollaan inaamassa. Se on jo tuolla toisella puolella. Näin. Tämmösiä vesihommia. Vesihommia Toppilan laituri. Siellähän se iklon keikko on nyt tuolla rantaa saatu. Ja sehän näyttää olevan ihan kopilla oleva keikko. Jospa ne siitä sen saavat vielä sinne sitten kasattua. Siihen saavatkaan ne katteet, se muovituksen kenties siihen onnistuu. Toivottavasti saa. Se oli niin kiva siihen. Se on saatu nostettua tuonne laiturille. Liitonvarjolentäjillä on mitä makein tuuli tässä kelissä täällä. Pitkin Nallikarin rantoja viilettää näin. Ja täällä ollaan sitten näiden iklurakentajien toimesta pelastettu, mitä siellä pelastettavissa on, ja hyvien täällä on mennyt, kun on saatu iklon kiikko tänne takaisin laiturille ja kukoavat sitten sen uudelleen. Niin, tässä katon kello 11 ennustetta Ilmatieteen laitoksen sivulta huomiselle päivälle, kun Oululaiva on lähdössä ulos. Tässä on Ilmatieteen laitoksen kuva. Kuve aikaa aamulla ja siitä se ennuste jatkaa sitten huomenna. Tuuli nousee Perämerellä 25 lupaa huomiselle päivälle. Kovat on tuulet pojilla mennyt. On.